Tehdäänpä taas pieni testi. Ollaan taas täällä meidän ulkosaunalla ja tällä kertaa testataan, miten koivu pärjää havupuuta vastaan tuommoisessa puulämmitteisen saunan lämmityksessä. Eli tarkoitus on verrata sillain, että otetaan pesällinen pelkkää koivua ja sitten huomenna pesällinen pelkkää mäntyä. Sytytetään molemmat pesät alakautta ja katsotaan tilannetta puuta lisäämättä, että miten sauna lämpenee numeroiden valossa. Katsotaan vaikka 20 minuutin kohdalla, 40 minuutin ja sitten tunnin kohdalla. Niin saadaan aika suoraan numeroista selville, että onko se koivu oikeasti niin ylivoimainen. Pistetään homma käyntiin. Puutavarasatsit olisi siinä. Ne on tommonen pari viikkoa ollut sisällä, eli ne on yhtä kuivia kummatkin, ylivuotisia puita. Toinen kasa on pelkkää mäntyä ja toisessa on pelkästään koivua. Ja saman verran laitetaan sytykkeitä taas kumpaankin satsiin, niin ei tule siitä sitten eroa. Lähtökohta tähän päivään on 19 astetta. Eli sauna on eilen lämmitetty ja sitten seuraava testi tehdään huomenna, niin on taas sama tilanne kuin mikä on tänään. Ulkona on tollanen pilvipoutainen keli, eli ei pitäisi olla horminvedossa sitten eroa, koska huomiseksi on luvattu samanlaista keliä, niin laitetaan pesään tulet ja katsotaan miten testi lähtee edistyä. Sitten lähtee koivulla. Tuhkapesä on tyhjä ja sytytetään tuolta alaosasta. Siellä on 2 sytytyspalaa. Huomenna laitetaan saman verran. Lasiluukku on taas ihan yhtä paska, niin tiedetään. Kello on 18.35. Eli 20 minuutin välein käydään tsekkaa tilanne. Hyvä. 20 minuuttia kulunut. Käydään katsoa tila. 22,7. Joo. Sitten seuraavaksi 40 minuutin kohdalla. Tehdään vielä sellainen lisäys, että otetaan lämpökameralla kuva tuosta kiukaasta ja vertaillaan niitä eri tilanteissa, niin nähdään, että onko siinä ero. 40 minuuttia kulunut. Lämpötila 32,8. Pesässä on vielä vähän palamatonta puuta. Tunti kulunut. Katsotaan lopputulos. Lämpöä 41,6. Pesässä on vähän hiilosta jäljellä. No niin, ei mitään. Mä lähden saunaan, niin jatketaanhan huomenna taas testi. Päivä 2 ja saunan lämmitystesti jatkuu. Eilen saunottiin koivupesällisellä ja kyllä tuli sauna kuumaksi, niin tänään jatketaan. Pesä on nyt täynnä mäntyä ja 2 sytytyspalaa samalla lailla. Puumäärä on suunnilleen sama ja katsotaanhan miten tällä kertaa käy. Ennakko-odotukset on sellaiset kokemusperäisesti sanottuna, että tunnin kohdalla tuskin on enää hiillosta pesässä, saa nähdä. Alkulämpötila on 19 astetta. Hei, jos oot tähän asti kattonut, niin käyhän pistämässä peukkunappia tuossa alhaalla. Ja tosiaan, jos näin kauan oot kattonut, niin oot ihan selvästi tilaaja-ainestakin, niin käypä tilaamassa kanava. Se tilaussana on ehkä vähän väärä ja se ei ehkä ole niinku todenmukainen. Oikeampi pitäisi ehkä olla seuraa nappi, koska ei se tilaaminen maksa mitään. Lähinnä, että sulle tulee vain ilmoituksia uusista videoista. Käy tilaamassa, niin arvostan kyllä tosi paljon. Mut nyt jatkuu. Kello on 18.36. No, se on minuutti enemmän kuin eilen, että kyllä on täsmällistä toimintaa. Mutta nyt jatketaan taas samalla lailla, että 20 minuuttia, 40 minuuttia, tunti, niin katsotaan miten se männyn kanssa saunan lämmitys edistyy. Hyvä. 20 minuuttia kulunut. (23,4). Puut on syttynyt hyvin. Ei tuo kamera osaa tarkentaa. Hyvä, jatketaan 20 minuutin kuluttua. 40 minuuttia kulunut. 33,6. Pesässä on hiillosta vielä. Tunti kulunut. Katsotaan mikä on lopputulos. 39,3.
pesässä on ihan pieni hiilos tuolla pohjalla, muuten on aika väsähti. Ei mitään, mä laitan pesää uudestaan tulet ja lähden saunomaan, niin palataan taas huomenna. Tässä vielä nämä lämpökamerakuvat. Ylemmässä rivissä on siis mänty ja alemmassa rivissä on koivu. Ja jos vasemmalta oikealle lähdetään, niin ensimmäinen pystyrivi on niin kuin 20 minuuttia, sitten on 40 minuuttia ja viimeinen on sitten tunnin kohdalla. Jos katsoo tuota 20 minuutin kohdalla olevaa kuvaparia, niin ei ole juurikaan eroa. Musta on tuossa lämpökamerassa sellainen, että se on niin kuin kaikkein kuumin, eli se voisi kuvitella, että tuo keltainen on se kuumin, mutta musta indikoi sitä kaikkein kuuminta väriä. Sitten toinen pystyrivi, no siinäkään ei paljon ole eroa, ja kolmas rivi on sitten, huomaa männyllä tuolla, niin kun siellä alkoi olemaan pesällinen melkein jo kaikki puut palannut, niin se on alkanut jäähtymään toi kiuas, niin sen huomaa siitä, kun alimmassa on koivu, niin siellä oli vielä vähän pidemmälle jatkunut se palo, niin pesäkin on vielä kuumempi. Semmonen testi tällä kertaa. Mitähän siinä nyt oikein pääsi tapahtumaan? Mä olin aivan varma, että koivu on ylivoimainen lämmityspuuna verrattuna mäntyyn, mutta noin niin kuin numeroiden valossa, niin mäntyhän oli johdossa vielä 20 ja vielä 40 minuutin kohdalla lämpötilassa. Sitten kun lähestyttiin tuntia, niin koivu painoi sieltä dieselin väännöllä sitten ohi ja noin 2 asteen erolla sitten loppulämpötila oli kuumempi. Se yllätti kanssa, että koivu paloi oikeastaan yhtä kauan, tai sanotaan näin päin, että mänty paloi oikeastaan yhtä kauan kuin koivu, että tunnin kohdalla ei ollut paljonkaan hiilloksessa enää eroa. Mutta tuosta lämpökamerakuvasta huomaa sen, että mänty oli alkanut jo, tai männyllä lämmittäessä oli jo alkanut kiukaan lämpötila laskemaan. Niin mistähän tämä nyt oikein johtuu? Onko se siitä, että kiukaan hyötysuhde on sitten niin huono, että toi koivun kovempi teho sitten menee enempi harakoille, että ei kiuas saa sitä niin paljon annettua niin kuin lämpönä ulos. Toi tietysti auttaa, kun on kiukaan päällä toi hormiverkko ja reilu metrin verran putke, että se siinä matkalla luovuttaa kyllä aika paljon. Mutta onko toi lämpötila sitten niin kova, että se kuitenkin painaa sieltä putkesta tonne tiilihormiin sitten lämpöä? Olisiko saanut eroa sitten sillä, että koivun vetoa olisi pienentänyt, koska ne nyt oli niin kuin vakiovedolla oikeastaan koko ajan? Ehkä. Mutta tämä oli nyt tosi yllätys meikäläiselle, joka oli aivan varma lopputuloksesta. Laittakahan taas kommentin kettä kuumaksi ja kommentoikaa, että mikä oli teidän näkemys, että miten tässä näin pääsi käymään. Siellä on erittäin fiksuja katselijoita, niin mä odotan kuumeisesti teidän kommentteja. Mutta hei, tämä video oli taas tässä, niin palataanpa uuden vaikka testivideon merkeissä ensi kerralla. Niin moi!